No niin, morjesta vaan taas. Tänne me otetaan pakettia oikein urakalla sen kunniaksi, että meni 7000 tilaa rikki. Tai siis menee ihan lähipäivien aikana. Mun täytyy kuvata tää nyt, eli mä oon vähän ajoissa. Mutta kuitenkin kiitos kaikille tilanneille, kuinka paljon teitä sitten ikinä onkaan sen, kun te katsotte tätä videoa. Ja tästä eteenpäin, aina kun menee yksi merkkipalu rikki, eli esimerkiksi tulee 1000 tilaa lisää, niin mä lupaan, että mä tulen tekemään tosi ison pack openingin. Ei puhuta nyt mistään 20 pilipali pack openingista, vaan siis jostain miljoonan ehkä jopa päälle. Mutta kuitenkin aika isosta pack openingista. Ja tänään lähdetään tsekkaan, että millaisia paketteja meillä tuolla on. Eli mä oon nyt pelannut tosiaan aika monta food draftia, säästänyt kaikki paketit, mutta ennen kuin näytetään niitä vielä tarkemmin, ja mä itse kaikista draftista kuvan, mä uskon, että joitain kiinnostaa, niin tästä tulee ne kaikki draftit nopeasti kuvina. Suosittelen pistämään paussia, jos haluatte tarkemmin nähdä näitä. Sitten mennään tsekkaamaan, että mitä paketteja täällä on. Eli ihan perus cold packeja. Täältä löytyy 7 kappaletta, sitten premium code packeja löytyy 4 kappaletta, super premiumeja löytyy myös 4, sitten 25 tonnin 2 megapackeja löytyy vissiin peräti 7, joo, sitten näitä 50 tonnin paketteja löytyy 5, ja vielä yksi tonnen cold players pack löytyy myös, joka on vissiin 10 tonnin paketti. Huomasin just, että täällä on vielä näitä premium cold players packeja, mä en tiedä mitä ne ei näyttämättä, mutta näitä on vielä täällä sitten 6 kappaletta, ja sen lisäksi tuolla vielä 205 tonnia coinsia, millä me avataan myös. Mutta joo, lähdetään pidemmittä puhetta vaan tästä huonommasta ekaa, eli avataan nää cold packit, niistä tulee tuskin mitään. Eli avataan ne varmaan aika nopeita tahtia. Tästä lähtee ensimmäinen, skipataan se, eikä tuu mitään. Mä itseasiassa varmaan nopeutan nämä, jos ei täältä tuu mitään. Okei, ne paketit täyttää roskaa, kuten olettaa saattoi. Nyt on näitä vähän parempia paketteja jäljellä. Eli tästä lähtee ensimmäinen premium cold packi. Avataan se vaikka nenällä tuttuun tyyliin. Ja Partra, okei, ihan jees pelaaja, mutta eipä se nyt kauheasti myy. Okei, Harry Kane, mitä antaa meille Kane? Maalipörssin johtaja. Antaa meille Shaqelin. Ei varmaan saa mitään tosta. Okei, Chabaletta vissiin, joo. Ehkä jo kokee jo Walker vielä. Tuo oli ihan ok 7,5 tonnin paketiksi, lisäksi Quad Fitness. Eli tosta saa ehkäpä massit takaisin. Siinä oli kaikki 7,5 tonnin paketit. Nyt lähdetään vaan 15 koon paketteja. Mitä sieltä tulee ensimmäisenä? Ira, joo, laudotin ehkä jotain parempaa. Mutta joo, olepasia ja sopimuksia. Katsotaan vielä, onko täällä mitään. Eipä ole mitään. Toi nyt siis ihan nätti puku, mutta ei se varmaan mitään myy. Mitä sä annat meille? Olisiko kielin ja Barchakli? No ei se huonoa, mutta olisi voinut jotain parempaakin tulla. Avataan vaikka nenällä tästä yksi. Noin! Ja Konopliankka. Ei ole huono pelaaja ollenkaan. Come on, tää on toiminut aina. Mä pistän ohjaimen niskan taakse. On tullut ennenkin hyviä pelaajia. Ja mitä tulee nyt? Van Aanholt oisko? Se on vittu hopee. Willems! Eli ei mitään. Ja viimeinen 25 tonnin paketti lähtee tästä. Harry Kane. Antaako meille sieltä mitään hyvää? Oisko Boateng? No eipä tietenkään. EA. Anna meille jotain hyvää, please. Please, nyt EA. Thiago Silva, oisko? Ei, please, mitä? Kauheita trollipäkkejä. Marquinhos tällä kertaa. Ei mene varmaan lausuminen ihan putkeen, mutta kuitenkin. Okei, ja sitten on näitä arvokaskama jäljellä, eli megapäkit ja 50 tonnin paketit. Nyt EA. Nyt on sen aika. Ihan oikeasti antaa meille jotain hyvää. Mä en katso tätä ekaa megapäkkiä. Täytyy vaan toivoa, että siinä on jotain hyvää. Siinä täytyy olla jotain hyvää. Se on varmaan avautunut. Ja Modric, come on! Luka Modric, tästä se lähtee. Paljon tästä saa? Ei tosiaankaan huono nosto. Olisiko joku 40 tonnia? Aika lailla sitä pintaa. Vähän päälle. Loistavaa. Eka kunnon nosto sieltä. Olisiko duplicateissa vielä mitään? No ei näitä olevan. Ja mitäs toinen megapäkki tuo tullessaan? Se nähdään tästä. Ja nyt lähtee viimeinen 50 tonnin paketti tästä. Voisiko siellä tulla jotain hyvää ihan oikeesti? Ei, onko se liikaa pyydetty? Company? Kyllä, Company kelpaa. Ei ollenkaan huono pelaaja. Firmino ja jotain muuta vielä. Ja nyt on vielä jäljellä ihan priimakama. Eli 5 50 tonnin pakettia. Jos näistä ei tule nyt mitään, niin mä en tiedä. Nyt on oikeesti syytä odottaa jotain todella hyvää. Tästä lähtee ensimmäinen Thibaut Courtois. Ja nyt Leandro Castan.
Käännytään vaikka tuolilla. Ja oho ja oho, Inform Gutierrez. Onko täällä mitään arvoa? En tiedä, ei varmaan, mut Inform 11 tonnia. Okei, se on ihan discard Inform, mut kyllä eka Inform kyllä. Jotain ihan ok pelaaja ollaan saatu tähän mennessä. Okei, jostain syystä Elgato skippasi ton äskösen, mut tästä paketista tuli tosiaan David De Gea parhaana. Katsotaan paljon siitä saa. Ei ollenkaan huono tosiaankaan. Okei, yllättävänkin paljon. Melkein 30 tonnia ja vielä 2 pakettia jäljellä. Tää on toistaiseksi viimeinen paketti. Mitä sieltä tulee? Hulk? Ei, vaan Lukas. Ja tästä lähtee viimeinen 50 tonnin paketti. Hyvät naiset ja herrat, mitä se antaa meille? Paietin. Ei mitään sen parempaa, valitettavasti. Meillä on vielä tuolla 225 tonnia, millä me avataan lisää paketteja. Eli mennään 7,5 tonnin paketeilla nyt tää loppuaika, koska täällä ei ole mitään sen parempaakaan tarjolla. Okei, ja heti ekasta Javi Martinez. Ei paha, ei ollenkaan paha. 84 rating, vaikkei tos mitään kauheasti saakkaan. Noni Griezmann, anna meille... Ohoho, Inform! Mutta se on mallo! Mutta ei ollenkaan huono 7,5 tonnin paketista. Inform! Se on päivän toinen Inform. Come on, paljon tästä saa. Varmaan discard-hintaa menee, kyllä vain. Mut joo, 2 informia, Modricia, De Gea, kaikkea tällaista on tullut. David Alaba, anna meille sieltä joku hullu pelaaja. David Alaba, oot mun kaveri. Anna mulle sieltä Ribery, diriri. Lacazette, Suagazette, anna meille sieltä Reppe, regerere. No niin, mikä? Toni Kroos, ei ollenkaan. Huono pelaaja. About 10 tonni maksaa ehkä. Ehkä 15. Aguero, anna meille sieltä Hero. Woo! Ja mitä sieltä tulee? Nonre, voi vittu kuin turhaa. Ja nyt on aika skipata varpaalla. En tiedä kuin hyvin näette tämän, mutta se ei tuo onnea. Javi Martinez itse asiassa duplicateina. Jo toinen Javi Martinez 7,5 tonnin paketista. Nyt sieltä tulee joku hyvä... Iker Casillas, come on, vielä pari pakettia jäljellä. Mitäs tulee tästä? Lacazette antaa siellä meille jonkun ihan varmaan hyvän Mkhitaryan, not bad. Ja tästä lähtee tämän kerran viimeinen paketti. Hetetään ohjain tonne, koska sitä ei enää tarvita. Ja enää jännityksellä seurataan, ketä sieltä tulee. David Alaba, nyt Nonre, Rio. Eli joo, ihan jees pelaaja tuli. Ei mitään hämmästyttävää, mutta kuitenkin. 2 informia, Gutierrez ja Malo. Sitten Modric, Kroos, De Gea, Company. Ja tällaista Götze, Martinez ja Barzaglia, jotain tällaista, ihan hyviä pelaajia, mutta kuitenkin tappiolle jääti, jos sillä laskee. Mut joo, jos olette lisää pack openingin, tykätkää ihmeessä videosta, tilatkaa kanavasta vielä tilannut, somet löytää tuolta alhaalta, ei siinä muuta, se on moro!